Kunkku tykki. Räjähtääks ne kovin? Ne vissiin aika kovin räjähtää. Laitetaas vaikka kaljalaati 24 päkkiin. Mä mietin tossa vähänkaan sitten, että onko se liian iso, että jaksaako se räjäyttää sitä. Eilen laitoin Thunder Kingin, niin se nyt oli vähän se ehkä sieltä jotain. Sitten mä mietin, että jaksaiskohan tää sen rikkoa. Nyt ei tarvi enää miettiä sitä. Kattokaa toi video. Vähän semmonen niinku, sen respekti nousi vähän tätä kohtaa, että ei kädestä kyllä ammuta tommosia. Mä oon joskus antunut kädestä tollasen, niin se loppu nyt. Siellä päkissä on kaksi tän kokoista kiveä. Niin voi jumalauta. Ne lähti ku... Siis ne lähti sieltä niinku ihan kunnon pois. Siis huhhuh. Harmi vaan, että se meni vähän yli. Sieltä se vähän meni liian kauas se päkki sieltä heilahti. Mä... Siis en ois uskonut, että se on... Siis tossa tehoa. Sen mä voin sanoa. Sitten. Eli kunkkutykki. Tässä on tehoa, mutta sitten on jättitykki. Nää on aivan leluja. Nää on vaan jotain ihan... Nää on jotain, ei viime... Mulla jäi vähän yli... Niin, yli, niin suunniteltu juttu. Niin siis tota... Nää ei jysähän ollenkaan. Et jos haluatte kovin jysähtäviä, niin näitä.